Myöhässä maksettu tai maksamaton lasku on lainarahaa yritykseltäsi. Tämän vuoksi on erittäin tärkeää huomioida asiakasyrityksen maksukyky. Lähes kaikki maksutapaa tai maksuhäiriötietoja kuvaavat raportit perustuvat historiatietoon, joiden avulla ei voida ennakoida tulevaa. Drachma Consulting Oy:n kehittämällä e-credit luotonhallintasovelluksella voidaan ennakoida yrityksen maksukyky yli vuodeksi eteenpäin. Raportti huomioi maksuhäiriöiden ja vastuuhenkilötietojen lisäksi yrityksen maksuvalmiuden, kannattavuuden ja vakavaraisuuden tason. Helppolukuinen raportti sisältää perustietojen lisäksi luottolimiitin, luottokelpoisuusluokituksen ja riskipisteytyksen. Raportti on erittäin tehokas työkalu luottoriskien minimoimiseen. Ota yhteyttä drachma.fi.